Moikka! Salipelko on semmonen, mikä rajoittaa monia ihmisiä treenaamaan. Moni ihminen ei aloita salia, koska niitä ahdistaa itse se aloittaminen. Ja että miten se treeni oikein lähtee kulkemaan, niin mä haluan puhua vähän siitä. Oikeestihan muita ihmisiä ei voisi vähempää kiinnostaa, mitä sä siellä salilla teet, koska kuten sä myös itse tuijotat aika paljon sinne peiliin ja katsot, että miten sä oikein treenaat, niin sitä tekee myös oikeasti kaikki muut. Me tuijotetaan, kiva puhua me. Salilla käyvät ihmiset tuijottaa peiliin suurimman osan ajasta, eikä oikeastaan välitä yhtään muista ihmisistä, kun me ollaan kaikki meidän elämien päähenkilöitä ja kaikki muut on semmoisia sivuhenkilöitä, niin helposti ajattelee, että kaikki kattoo ja tuijottaa sua, ja todellisuudessa näin ei ole. Ja miettii, että mulla on ollut salikortti nyt about 2 vuotta, niin mua on kerran tultu ohjeistamaan ilman, että mä oon pyytänyt apua, ja mä oon puhunut tästä aikaisemminkin, se oli vähän semmoinen inhottavampi mieshenkilö, josta jäi ihan superpaska fiilis, mutta se tapahtui kuitenkin vaan kerran, eikä mulle tapahtunut ikinä mitenkään samalla tavalla. Vaikka mä oon tehnyt joitain treenejä aivan päin helvettiä ja älynyt sen vasta myöhemmin, niin kukaan ei ole. Mä en huomannut, että kukaan tuijotellut mua tai mitään tämmöstä. Kun mä olin ekaa kertaa salilla, niin mua pelotti aivan saakelisti. Siis mua pelotti niin paljon, että musta tuntui, että mä en osannut edes juosta enää juoksumatolla. Siis mä olin aivan varma, että ihmiset katsoo, että mä juoksen väärin ja joo, toi ei osaa tehdä mitään ja toi on ekaa kertaa täällä. Ei ketään oo tuomitsemassa sua, jos sä oot ekaa kertaa siellä. Ei kukaan oo kattonut mua vinoon tai mitään tämmöstä. Mut silloin ekalla kerralla musta tuntui siltä, että kaikki tuijottaa mua, kaikki kattoo mitä mä teen. Joka ikinen näkee musta, että mä en tiedä mitä mä teen. Ja sit se, että kun mä menin sinne salille, niin mä menin yksin. Ja se oli tosiaan se mun eka kerta. Mulla ei ollut siinä ketään semmoista tukihenkilöä, kehen mä olisin voinut turvautua, jos mä en tiennyt jotain. Mä en voinut puhua kenellekään siitä, että mä en tiedä miten tää laite toimii, mikä ihmeen laite tää on, missä tää on. Just silloin, kun sä oot aloittamassa sitä sun saliuraa, ja sä päätät, että okei, nyt mä meen. Niin jos sulla on mitään mahdollisuutta, niin ota frendi messiin. Jos sä saat jonkun kaverin, joka tulee joko ekaa kertaa testaamaan sunkaan treeniä, tai on käynyt jo aikaisemmin salilla ja opettaa sua treenaamaan, niin se auttaa ihan älyttömästi. Siis mä oikeesti nyt kun jälkeenpäin miettii, niin mun olisi ollut hyvä käydä jonkun frendin kanssa ihan ekoi kertoi. Mun treeniura olisi voinut alkaa vähän eri tavalla. Mutta se ei haittaa, vaikka sä meet yksin. Sä kyllä pärjäät. Me ollaan kaikki itsenäisiä ihmisiä ja me pystytään kaikkeen, mihin me halutaan. Mutta se olisi nopeuttanut vaan sitä mun tottumista, koska aina on se tuki ja turva siinä. Ihminen on lauma-eläin, niin me tarvitaan muita ihmisiä myös meidän tueksi. Mun eka treeni oli jalkatreeni. Ja mä tosi pitkään treenasin pelkästään jalkoja, koska se oli ainut, mitä mä osasin tehdä. Koska mä olin totutellut itteni siihen, niin joidenkin olkapäiden treenaaminen tuntui ihan vieralta ajatukselta, mitä mä en olisi ehkä ikinä halunnut tehdä. Et mä tosi pitkään treenasin niinku pelkästään selkää ja jalkoja, koska sit mä aloin totutella itteeni selän treenaamiseen. Vasta vuoden jälkeen, kun mä olin käynyt salilla, mun poikaystävä alkoi käymään mun kanssa, mä sain sen sinne salille houkuteltua, ja me opeteltiin yhdessä. Hän nyt osasi jo jotain, joo, ja oli käynyt aikaisemminkin salilla, mut opeteltiin yhdessä tekemään erilaisia yläkroppatreenejä, ja tosi usein me tehdään yhdessä myös niitä. Mistä sä sit oikein revit sun rohkeuden? Mistä se tulee, että sä uskallat käydä siellä? Sun pitää vaan mennä. Siis mullakin oli tosi pitkään se, että siis välillä vieläkin mulle tulee niinku semmosia ahdistuksia, että mä en osaa tehdä tätä ja miksi mä oon täällä ja kaikki ihmiset kattoo mua. Mutta kun sä vaan käyt siellä, pakotat itse sinne ja tutut siihen, niin se on paljon helpompaa. Kun sä teet ne samat treenit monta kertaa, niin siitä tulee semmonen rutiini, että sua ei jännitä enää, koska sä tiedät tasan tarkalleen, mitä sä aiot tehdä. Mun frendi, paras ystävä, sielun veli Tea, aloitti salilla käymisen mun jälkeen. Ja me mentiin yhdessä salille ekaa kertaa silleen, että mä olin treenannut ehkä 2 kuukautta, ja sitten Tea tuli treenaamaan mun kanssa. Mä voin sanoa, en mä silloin itekään tiennyt mitään, mutta se, että mä kävin Tean kanssa, niin oli ihan superkivaa. Mä sain näyttää edes vähän, mitä mä oon oppinut siellä. Ja nyt Tea on ihan hemomörkö. Mä oon kateellinen se hauiksista ja olkapäistä. Et jos sä ajattelet, että se on jotenkin epänormaalia, että se on jännittää salilla, niin se on ihan kuulkaas
ihan kuulkaas normaali juttu. Musta tuntuu, että joka ikistä, kuka on aloittanut treenasalilla, on jännittänyt silloin. Mua auttoi ihan super paljon myös se, että meillä on 247 sali, niin meni silleen oikeesti yöllä treenaamaan, että siellä ei ollut ketään. Kuulostaa ihan hazardilta ajatukselta, että joo, minäpäs nyt menen yöllä kello 12 treenaamaan, mutta se, että siellä ei oo ketään ja sä saat ihan rauhassa tutustua niihin laitteisiin, auttoi yllättävän paljon. Jos sä oot vähänkään semmonen yö kautta ilta-ihminen, niin go for it! Niin tyhmältä kuin se kuulostaakin, mutta vaatteet auttaa myös ihan super paljon siinä, minkälainen olo sulla on siellä salilla. Tää on semmonen vinkki, mitä mä olisin halunnut tietää silloin, kun mä aloitin. Lippis on jotenkin niin hyvä keksintö siihen, että se blokkaa vähän, mitä sä näet. Ja se peittää myös sun kasvoja, niin sä voit ajatella, että muut ihmiset ei niin paljon näe sun kasvoja. Ja sit voi tulla semmoista tukea ja turvaa. Kaikille tää ei toimi, jotkut ajattelee, että ihan tyhmä juttu. Mut mun mielestä on aika hyvä idea, ja olisin ehkä halunnut itekin kuulla ton silloin aikaisemmin. Me kaikki koko ajan opetellaan rakastamaan meidän kehoa ja pitämään meidän kehosta huolta, mutta jos mulla on välillä semmoset ihonmyötäiset vaatteet salilla, mulla saattaa yhtäkkiä kesken treenin tulla semmonen fiilis, että hyi, mä näytän ihan hirveältä, mä haluan kotiin. Mä teen tätä nykyäänkin, mutta tää olisi ollut ihan hyvä vinkki mulle silloin aikaisemminkin, koska mä olin tosi epävarma siitä treenaamisesta, mulla tuli samalla epävarma fiilis mun kropasta. Joten vaihto vaatteet messiin salille. Jos sulla on vaikka tiukka paita, niin ota löysä paita mukaan. Tai vaikka molemmat löysät housuja ja löysä paita. Niin sitten sulla on se backup plan siellä. Että jos sulla alkaa ahistaa se, että okei, mä en halua, että kukaan näkee mun kroppaa just nyt, niin sä voit turvautua siihen sun isoon paitaan. Ja toi kuulostaa typerältä silleen, että miksi joidenkin ihmisten pitäisi ajatella tolle, että sun pitää peittää itseäsi muita ihmisiä varten ja niin kuin sua ahistaa sun oma kroppa, mutta tässä koko ajan opetellaan rakastamaan sitä kehoa ja näkemään sen positiivisemmassa valossa. Meillä on ne pikkupirut tuolla päässä, ketkä juttelee meille ja kertoo huonoja asioita. Itsevarmat vaatteet on myös tosi hyvä vinkki. Laita semmoset vaatteet, mistä sä oikeesti tykkäät. Urheiluvaatteet, en suosittele mitään farkkuja ehkä salille. Mut silleen, että sulla on hyvä olla niissä ja sä koet, että sä näytät hyvältä. Se auttaa tosi paljon siinä, että minkälainen treeni fiilis mulla on. Mä laitan tosi useasti mun semmoset lempparivaatteet. Mä oikein tykkään miettiä, että mitä mä oikein puen salille. Niin sit mulla on ihan superhyvä fiilis treenata, kun mä tuijotan itteni peilistä 90% ajasta, kun mä seison niiden peilien eessä ja teen liikkeitä. Niin se on kiva, että on kivat vaatteet päällä. Jos vapaat painot pelottaa, niin kannattaa aloittaa laitteista. Nimittäin niissä on pienempi chanssi, että sä teet jotain väärin. Ja mä en tarkoita sitä, että jos sä teet vapailla painoilla, sä oot hyvä. Jos sä teet laitteella, sä oot jotenkin huono. Mä teen edelleen laitteella joitain liikkeitä ja ne on erittäin hyviä semmosia. Mut mulla oli alussa se, että mä käytin oikeastaan pelkästään laitteita, koska niissä mulla oli turvallinen olla, mulla oli se laite siinä mun kanssa, niin siinä voi kerätä sitä itsevarmuutta, että totuttelee siellä salilla käymiseen, käyttää niitä laitteita ja tutustuu niihin, ja niistäkin löytyy niin paljon erilaisia videoita netistä, niin kuin vapaista painoistakin löytyy. Mut laitteissa on niin paljon helpompi tehdä se oikein, koska ne on suunniteltu sitä liikettä varten. Ja sitten mä haluan sanoa kyykystä muutaman sanasen, nimittäin mulla oli aika pitkä matka ennen kuin mä tajusin, miten kyykkyjä tehdään oikein. Tehkää oikeesti alas asti ne kyykyt, koska te ette halua näyttää siltä, miltä mä näytin, nimittäin mä näytin tältä. Some deep ass squats I was pulling off today, man. Let's see how they look. Oh, son of a bitch. Son of a bitch. They're not deep. Ja mä oikeesti kunnon egoliftasin, eli nostin enemmän painoa kuin mä oikeesti pystyin. Mä tein tyyliin semmosia puolitoistoja, että se tarkoitti myös sitä, että mun piti ottaa se mun ego hetkeksi pois ja ottaa niitä pleittejä siitä tangosta pois, että mä pääsen alas asti. Mä saatoin niillä puolitoistoilla kyykätä 100 kiloa, mutta nyt mä oikeesti kyykkään 70 kilolla alas asti. Ja siis muistutan siitä, että en ole personal trainer, mutta nämä on semmosia, mitä mä oon oppinut tekemällä. Ja jos tekee vapaalla tangolla, niin spotterit, semmoset pidikkeet on hyvä olla, että jos et sä pääsekään ylös asti, niin sä voit tiputtaa sen tangon siihen. Ja se ei ole noloa. Mulla kesti tosi kauan tajuta se, että jos et sä jaksaa nostaa jotain painoa ja se tippuu, niin se on täysin normaalia. Salilla käydään, että sä kehityt. Ja se on hyvä testailla niitä maksimeita välillä, ei koko ajan, mutta välillä kuitenkin. Vaikka treenaaminen on aina yleensä se, mistä puhutaan kaikista eniten, niin kuitenkin tärkein asia on syöminen. Jos sä haluat kasvattaa sun lihasta, niin sun pitää syödä paljon kaloreita, paljon protskua. Ja mä opettelen sitä edelleen, mä en edelleenkään osaa syödä tarpeeksi.
joten mun kasvu ja kehitys on todella, todella hidasta. Mä käyn salilla rääkkäämässä itteeni, mutta niitä tuloksia ei tuu niin paljon kuin vois, koska mä syön liian vähän. Mitä sä oikein saat sitä treenin motivaatiota? Miten mä oon käynyt 2 vuotta salilla? Miten se on mahdollista? Sun pitää tehdä salista sun toinen koti. Me puhuttiin tästä Mikael Renvaalin kanssa yhdessä kuvauksissa ja se sanoi niin hyvin, että sun pitää vaan mennä välillä perseilemään sinne salille sun frendien kanssa ja tehdä siitä semmonen turvallinen paikka. Ja perseilyllä ei tarkoiteta sitä, että sä meet hajottaa sinne paikkoja ja häiritsee muiden treeniä, vaan esimerkiksi meillä on siellä semmonen nurmikkoalue, niin menee chillaamaan sinne, venyttelee vähän frendien kanssa, venyttelee yksin, chillailee, tutustuu siihen saliin, niin se on oikeasti ihan superkivaa. Kun sä teet salista semmosen turvallisen paikan, niin siinä on myös kiva mennä. Tosi tärkeä on se mindset, mikä sulla on. Jos sulla on semmoinen ajatus, mä olen joka kerta, että sua vituttaa mennä salille, niin se tulee kestää viikon, se treenimotivaatio, ja sit se loppuu. Sun pitää tehdä itsellesi positiivinen mindset siitä, että jes, nyt mä pääsin treenaamaan, ja vaikka sisimmässä sua ärsyttäisi mennä treenaamaan, sä olisit mieluummin maata sängyssä, niin huijaa sun aivoi, ja yritä hokea itsellesi, tää on kivaa, mennään, let's go, let's go, let's go. Joten se mindset on ihan super, super tärkeä. Ja nimenomaan tee liikkeitä, josta sä tykkäät. Totta kai esimerkiksi Bulgarian splits ei ole hirveän kivaa, mutta se, että mä tiedän, että se vaikuttaa todella vahvasti siihen mun treeniin, että siitä tulee hyvä, niin mä teen sitä. Mut mä oon jättänyt tosi tosi paljon liikkeet pois, mitkä ei vaan sovi mulle, ja joista tulee vaan huono fiilis. Niin mä oon jättänyt ne kokonaan pois, ja teen semmosia liikkeitä, mistä mä oikeesti tykkään. Just se, että kannattaa tehdä itselle sopiva aikataulu. Sun ei tarvi käydä joka päivä salilla. Sä voit käydä 3 kertaa viikossa, mut sä käyt siellä kuitenkin. Ja jos sä haluat käydä joka päivä, niin sä käyt. Mut totta kai aluksi, kun sä aloitat salilla, niin sun lihakset tulee olemaan niin kipeät sen treenin jälkeen. Et esimerkiksi kun mulla oli 2 viikon tauko, treenasin selän 3 päivää sitten. Aivan paskana. Alussa ehkä pitää olla noita välipäiviä, mutta sitten kun lihakset tottuu, niin sitten voi treenata. Mutta totta kai lepo ja uni on ylipäätään tärkeitä, joten älä laiminlyö unta kuitenkaan. Mut kommentoi tonne alas, miten sä oikein pääsit sun salipelosta eroon. Mulla kesti siinä varmaan vuosi. Jos siitä voi päästä jotenkin nopeampaa pois, niin kerro se ehdottomasti kommentteihin. Mun tärkein vinkki on kyllä ne frendit. Jos ei semmoista frendiä oo, kuka haluaa lähteä treenaamaan, niin sä pärjäät. Sä et tarvi ketään, mut se on vaan hyvä tuki. Mut hei, tässä oli tää video, toivottavasti tykkäsitte, ja me nähdään seuraavan videon parissa, joka tulee keskiviikkona. Jouluvlogi, 3. viikko. Mitä aika menee näin nopea? Moi moi! Jaa! Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go. Stuck inside his prison cell. Bye-bye now.